Tervetuloa HJK IFK Mariehamn 6-1 lopputulos lehdistötilaisuuteen. Otetaan tähän ensin valmentajien kommentit. Vierasjoukkojen valmentaja Pekka Lyyski. Minkälainen ottelu oli? 6-1. Niin kuin sä sanoit. HJK hyvä, IFK huono. Sillä se. Että ei siinä sen mitään selittämistä. Jäätiin jalkoihin. Sixten Boström, upea voitto, onneksi olkoon. Kiitos. Minkälaisen näitä peli? No joo, kyllä me varmasti oltiin tänään selkeästi se parempi joukkue ja liikkuvampi ja paljon hyviä yksilösuorituksia, paljon hyviä kollektiivisia suorituksia sekä hyökkäys et etenkin puolustuspelin suhteen niin meillä riitti niinku koko pelin ajan semmoista halua, että panna tavallaan prässi päälle pallolliselle ja tehdä niinku Mariehamnin vastahyökkäykset vaikeaksi ja itse asiassa ihan ensimmäistä jotain 5 minuuttia lukuun ottamatta niin meillä oli se aika hyvin hanskassa ja mut et meiltä kyllä niin kuin oikein vahva suoritus taas kerran ajatellen sitä, että monta pelaajaa oli mukana ensimmäisen kerran taas eilen sitten 2 viikon kun on 2 viikkoa sitten kun ne lähti maajoukkuetta olleen, tai maajoukkueen peleihin ja nämä on aina vaikeita tämmöisiä niin kuin tietää ihan tarkkaan missä joukkue on ja sitä joutuu ehkä vähän niin kuin ekstra niin kuin muistuttamaan, että nyt ollaan taas seurajoukkueessa ja nyt ollaan taas sarjapeli edessä ja että kaikki niin kuin, etenkin niin kuin jaksaa suhtautua siihen niin kuin siihen pitää ja meillä on nyt 3 tämmöistä ollut ja onko se 6-0 ja 4-2 ja 6-1 nyt nämä maaottelutauon. Et pitää ilmeisesti Miksulle lähettää joka viikko nuo pelaajat ja sitten ne saa tulla vaan pelaamaan meidän pelit. Mä oon oikein tyytyväinen niin kuin siihen asenteeseen ja siihen, että pelaajat niin kuin osaa suhtautua siihen, että osa on ollut täällä, osa on ollut reissussa ja sitten siellä on jopa yksi uusi, niin aika paljon tapahtunut niin kuin pienessä ajassa. Mutta hyvä asenne, hyvä, paljon erittäin hyviä kombinaatioita, josta tuli hienoja maaleja. Mä oon tosi ylpeä ja tyytyväinen joukkueen suoritukseen.